No niin, jälleen yksi päivitys. Eli niille, jotka käyttää Twitteriä, niin on esimerkiksi olemassa tämmöinen kuin Twiitteski, jossa sitten voi olla monta Twitteriä samanaikaisesti esillä. Ja siellä on tämmöinen kuin Adobe Air taustalla, ja nyt tämä pyytää Adobe Airin päivitystä tässä näin. Ja nyt sitten tuolta toi I agree. Ja sen jälkeen annetaan lupa sen päivittyä. Ja sitten se lähtee tuosta sitä päivittämään.